Muulille on valitettavasti päässyt kehittymään piikkikammo, ja sehän on tosi hankala juttu, kun se pitäisi rokottaa tai rauhoittaa, niin on aika vaikeaa sitten pistää sitä, jos se hirveästi hyppii karkuun ja pelkää sitä tilannetta. Me tässä vähän siirretellään sitä siihen, että mä nipistelen sitä tuolta kaulasta, ja näette varmaan selvästi noin reaktiot, eli se ravistelee päätä ja kääntää päätä pois, ja se myös aiemmin ennen kuin mä videoin, niin ihan siis lähti kävelemään pois. Mutta ei kuitenkaan lähtenyt niinku mitenkään haneen täysiä, että mulla pysyi kyllä toi naru kädessä. Mutta tässä mä siis siedattelin sitä, eli mä joko pidin niin kauan tosta kaulasta kiinni, että se vähän rauhoittui ja rentoutui ja seisosin paikallaan, ja sit irrotin sen, ja sitten tein ihan perus tämmöstä siedättämistä, että mä koskin äkkiä ja otin käden pois, ennen kuin se ehti niinku stressaantua siitä. Ja tähän kannattaisi vielä lisätä ilman muuta naksutin ja herkkupalkat mukaan, että kun se antaa mun koskea, niin tulee naksaus ja sitten herkku suuhun, koska ruualle se on aika perso. Tässä se oli musta vielä aika niinku jännittynyt, vaikka silloinkin pää alempana, mutta se on vähän turhan paikallaan ja se lipo vielä tossa huulia, että ei se asia nyt sille ihan ok ollut. Ja vielä kun se on, vaikka se onnistuisi mun kanssa hyvin, niin mä tarvin tähän vielä vieraan ihmisen treenaa tätä samaa, että se onnistuisi kanssa vieraan ihmisen kanssa, jolloin olisi ehkä jo semmoinen muoviruisku kädessä.